Täälläkin on kato hirvimiehiä. No, totta ei. Vai kuseeko tää hirvimiä? Ei, toi joku... Ei, täällä on puu. Puun kaato. Ehkä tuo olisi. Kyllä on vihreätä täällä vielä. Joo. Vihtijärven keskusta on tässä. Joo, en halua. Siellä se ei ole oikein herkullista. Miksi? Mikä sulla on oikea herkullista? Pizzaa. Aasialaista ruuvista on sushi on hyvää ja kiinalainen ruoka on hyvää ja tai ruoka on hyvää. Mutta en tiedä korealaista ruokaa sitten. Me pitää koita sitä. Mutta se korealainen ruoka on vaan tommoista... Vähän kasvisjuttuja. En mä luulen, että se on paljon tommoista rasvapaistoa. En ole varma. Tai sitä... Pitää keittää sitä. Ei oo. Sitten kello 12 ollaan siellä. 11.50 vasta perillä. Joo. Siellä on vasta kello 12 aamukkaan. Mitä? Siellä on kello 12 Ei halua.
osastolla aika hyvin järjestä, kiitos. Kiva kuulla. Niin, koska minä olin ja aina on joka aamu sitä järjestämistä. Joku täällä pyöräilee vielä.
On mullikat siellä vielä. Mullikka. Mustia nautoja, eikö mitään ole. Sonneja. Ei mennä Laukkalan kautta. Aurinko. Ja kemikaalivanoja. Mitäs täällä tapahtuu?
hinausjuttuja. No mikä? Ei täällä pestää jotakin. Mitä ne pesee? Verta. Siellä on joku. Siellä on ollut joku. Öljyt pois tai... No niin, nyt ei enää... Vielä aurinko paistaa kohti kameraa. Sataa 20 täällä voi ajaa. Belgialainen auto, kato tossa. Kiviä tai eläimiä. Tulee kopuraitti. Belgialainen ukko puhuu kännykkää siellä, juu. Ei, mutta en tiedä paljon sen sakkoa. Kaupas halpaa bensaa, euro 60, kato täälläkin. Ihan tasa. Jussi 8. Euro 70 tasa. Eilen siellä oli euro 7 joku.
jopa halpa. No se nousee sitten varmaan tai en tiedä jos se laskis sitten. Jos tulee Iranin sota, niin sitten se voi nousta. Tässä on 80. Kohta pitää alkaa vähän höllentää vauhtia, kun täällä on näitä kameroita. Kiltisti ajelee tälleen tässä näin. Pitäisköhän minunkin mennä tonne noin, ettei tuu sakko. Voi voi, orava jäänyt siinä auto. Ei oo. Mistä on tietää? Pikkuisella hänellä. Siellä on monta ravintoa. No on, on. Vietnamisen ravintola, Singaporesen ravintola.
vaan myös. Tai vielä ennen. En mä semmoinen. Niin joo. No, rendangia. Ei, kiitos. Se on paras ruoka maailmassa. Niin, no, sanoo oma maalaiset, mutta... Jos olisi parasta ruokaa, niin niitä olisi joka paikassa, niitä ravintoloita. Kyllä. Ei oo. Ja joku kiinalaisia ravintoloita vaan. Huadu, niin. Huadu, paras. Haluatko mennä sinne taas milleen? Ei, se on vähän toisessa vain. Huadussa kyllä saa valita niitä. Niin, kaikkea. Sitten se paistaa se ukko siinä, se on aika hyvä. Se, ne on tuoreita, mutta se, mun mielestä se Hokkaido sushi, niin se välillä haisee. En mä halua enää. Joo, se Hokkaido, se on jotenkin joskus se haisee. Mutta onko vähän, se ei ole niin tuoretta sitten. Mutta se on se... Se luki. Lukies. Niin, se on halpa ja mun mielestä sen sushi on hyvä. Mutta toi lämminruoka on huono. Tämä sama hinta, 20 euroa. Ei oo. Kyllä. Jumpossa on vaan 13,90. Lakies. Niin. No mutta se on niin... Se on aina. Aina sama? Niin. Onko joo. Vaikka viikon loppu. Joo. Mistä se on lakkius? Mitä? Mikä kerros? Jumpo on se... City Market. Aa, siitä. Siellä on hyvä, mutta huono on lammikko. Niin, se on, mutta sushi on hyvä. Minun mielestä se oli hyvä sushi. Mutta Hokkaido molemmat on hyvä sushi. Jumbossa ja... No Hokkaidossa vaan joskus haisee se kala siinä. Saako täällä tänään ajaa bussikaistalla? Mä en muista. Kato, loppuks tuo? Ei. Mutta voi kokeile Korean. Siinä on iso oma. Joo, saatetta. Voi tehdä semmoisia reiviä. Ei voi. Kuorma- ja pakettiautolla saa ajaa tossa, mutta henkilöautolla ei saa.
Täälläkin halvempi bensa. Niin, mutta tossa oli vielä halvempaa tuolla. Mikä se oli tossa? Fun. Kolme senttiä halvempaa. Kolme senttiä? Ei ole kolme senttiä paljon. On paljon, jos ostat. Jos ostaa 10 litraa, niin se on 30 senttiä. Jos ostaa 100 euroa. Litroissa. Sun pitää ostaa 100 litraa. 100 litraa saa sitten 3 euroa. Siinä on THL. Jännästi tää, joo. Kaista meni jännästi, sen on ottaa. Tää pitäis ottaa tää stop and go pois tästä autosta, kun tää pysähtelee tälleen. Kaupunkia, jossa vähän huono. Tossa on niin halpa. Mikä siinä on nyt halpa? Tää pesu. Tää autopesu. Ajaa. Joo, pesukatu. Niin joo. Pelkkä pesukatu on. Aika halpa. Joo, mutta se on vaan vettä. Siinä ei tuu mitään. Tää vahauksia. Umpelupalvelu. Joo, tätä. Aa, mites täällä oikein ajellaan nyt? Aina täällä on kyllä. Karhuministeri.
tietysti toi vitun bussi tullut siitä. Jaha, mites täällä ajetaan? Tuolta. Seurataan muita autoja. Onko tässä ratikkakiskot mennyt poikki? Joo, tässä ei kuule. Ne varmaan tekee tämänkin helvetti pyörätieksi tänne. Kaikki haluaa. Joo, kaikki haluaa, ettei tänne saisi autolla tulla. Joo, mutta kohta ne haluaa, että tänne ei tulisi yhtään autoa, niin sitten tää vähän näivettyy. Sielläkin oli kuppi kädessä jollakin. Mites tästä meni? Ja ihmeellisen. Hetkonen, täältä. Arkipäivänä tää on varmaan kyllä ihan tukossa tää Mannerheimin tie. Onneksi ei. Siinä kato, raiteet on ihan näkyvillä. Sitten siihen laitetaan. Ei. Mitä pitää aina korjata? Vittu, minähän ajan tota. Miten tästä tosta? Sitten en tiedä, missä se parkkipaikka. Foorumin mä tiedän, mutta en tiedäkaan, onkohan se sama paikka sitten. Jos ei löydy, niin sit mä menen foorumiin.
Kansallismuseo on remontissa sekin. Kaikki remontti. Se onkin kyllä vanha. Turisteja täällä. Kolmen minuutin päästä. Eduskuntatalo. Onko punaisia ne? Ei oo enää. Tolpatti. Se on varmaan sitä joku... Kyllä ne jäi elokapina sotkin. Joku telineinen. Katsotaas missä se oikein. Täällä se pitäis olla. Tuonne pitäisi päästä. Tuossa kampipi. Niin. Tuolla on eläinmuseo. Niin. Onko täällä hyvä asunto? Ei.